olin iässä Louis Bouliot. Joo, ja merkki nyt ilma. Ilmakupongit ja jotain makiata vielä kaiken mullista. Täällä on nyt niin leveä tää ikkunalauta, että tässä pystyy istumaan ja yöllä varmaan voi olla vaikka tähtiä tuolla. Joo, ensi yöksellä Luotsi menee siellä. Justiin lähti laiva liikkeelle ja seuraavaksi sitten lähdetäänkin tästä syömään ja siellä on sitten hanaviiniä ja hanaolutta tarjolla brunssilla. Sieltä se alkaa aurinko nousemaan ja mikä sitä on ihastellessa tässä merinäköönä suoraan keulapaikalla sviitissä. Ravintolat ja kahvilat täällä nykyisin. Nämä remontoitiin joku vuosi sitten, nämä on kaikki samanlaisia. Tämä on aika kiehtovinen nämä valot, tehty vähän sellaiseksi alusten messin tyylisiksi. Komeita joulutähtiä täällä vielä jäljellä joulunvietosta. Sauna odottaa kylpyä, että lähden hakemaan aamutakia. Pääsen tänne. Näkymä laivan baarista yöllä noin kello 1. Aika haukkat kattovalot näissä laivoissa. Ja nämä on muutenkin jo hirveän tyylikkäitä nämä millaisiin rahtialusten tilat.
vietetään täällä viimeisiä hetkiä laivalla ja tuota noin, niin päätellään tätä reissua kohta päästään satamaan. Näissä tunnelmissahan täältä sitten kohta erikaan. Olisiko on tuolta kahvin kiikuttaja kuvia.